Oppitunti 1. Kotitekoiset keskustelut. Oletko koskaan kokeillut oluen valmistamista kotona? Ei, mutta se kuulostaa mielenkiintoiselta. Oletko antanut sille mahdollisuuden? Yritin kerran. Sanotaan vain, että se osoittautui pieleen menneen tieteellisen kokeilun. Voi rakas. Mikä meni pieleen? Räjähtikö se? Onneksi ei räjähdyksiä, mutta maku oli melko ainutlaatuinen. Se kuulostaa sekä hälyttävältä että huvittavalta. Mitä reseptiä käytit? Kokeilin yksinkertaista vaaleaa olutta, mutta olen saattanut lisätä liikaa humalaa. Oliko se sitten vähän katkera? Varmasti, se olisi voinut olla hieno polttoaine pienelle raketille. Oppitunti 2. Ruokinnan perusteet. Kuulin, että myös vauvapullot ovat tärkeitä. Kyllä, ne ovat välttämättömiä vauvojen ruokinnassa. Mikä on mielestäsi hyvä tuttipullo? Uskon, että niiden pitäisi olla helppo puhdistaa ja tehdä turvallisista materiaaleista. Nimenomaan. Turvallisuus on ensiarvoisen tärkeää, kun kyse on vauvatuotteista. Entä muotoilu? Pitäisikö sen olla ergonominen vauvan otteen kannalta? Ehdottomasti. Hyvä muotoilu auttaa estämään vuotoja ja helpottaa ruokintaa. Ja oletan, että erilaiset virtausnopeudet ovat välttämättömiä eri ikäisille. Ehdottomasti. Näin vauva voi ruokkia mukavasti kasvaessaan. On kiehtovaa, kuinka paljon ajatusta menee johonkin niin näennäisesti yksinkertaiseen. Oppitunti 3. Franklinin perintö. Tiesitkö, että Franklin oli kiinnostunut tekemään kaupungistaan parempi paikka asua? Olin kuullut jotain siitä. Mitä hän teki? Hän perusti julkisen kirjaston, joka oli aikansa varsin innovatiivinen. Kirjasto? Se on huomattavaa. Mikä ihana voimavara yhteisölle. Todellakin! Se oli erinomainen tapa edistää oppimista ja lukutaitoa. Mitä muuta hän antoi yhteiskunnalle kirjastojen lisäksi? Hän perusti myös sairaalan ja kannatti paloturvallisuustoimenpiteitä. Kiehtovaa! On hämmästyttävää, kuinka yhden ihmisen toiminta voi muokata yhteisöä. Ehdottomasti. Hänen näkemyksensä julkisista palveluista oli todella aikaansa edellä. Oppitunti 4. Merimiesten matka. Laivaväylien eteläpuolella Bligh ja hänen uskolliset seuraajansa purjehtivat avoimella veneellään. Kuulostaa melkoiselta seikkailulta. Mitä haasteita he kohtasivat? He kohtasivat petollisia vesiä ja arvaamatonta säätä. Voin kuvitella jännitystä tällaisina hetkinä. Olivatko he valmiita? He olivat jonkin verran valmistautuneita, vaikkakaan eivät niin hyvin kuin olisivat voineet olla. Kuinka he onnistuivat pysymään toiveikkaina vaikeina aikoina? Heidän toveruutensa ja yhteinen tarkoituksensa pitivät heidän mielensä korkealla. Se on ihailtavaa. Vahva sidos voi todella vaikuttaa. Tietysti tiimityöllä oli ratkaiseva rooli heidän selviytymisessään. Oppitunti 5. Verkostoitumisen menestys. Joo. Olen osallistunut alan tapahtumiin ja tavoittanut ammattilaisia. Kuulostaa lupaavalta. Millainen kokemuksesi on tähän mennessä ollut? Täytyy sanoa, että se on ollut sekä valaisevaa että uuvuttavaa. Voin kuvitella. Teetkö mielenkiintoisia yhteyksiä? Tein todellakin. Tapasin muutamia ihmisiä, jotka jakavat intohimoni innovaatioihin. Se on fantastista. Verkostoituminen voi johtaa moniin jännittäviin mahdollisuuksiin. Nimenomaan. Yksi herrasmies kutsui minut jopa yhteistyöhön projektissa. Se on melkoinen tilaisuus. Millainen projekti se on?
Siihen kuuluu kestävän teknologian kehittäminen ympäristöystävällisiin ratkaisuihin. Oppitunti 6. Muotilöydöt. Haluan vaatekaappiini jotain rentoa, mutta trendikästä. Entä farkkutakki? Ne ovat melko monipuolisia. Farkkutakki voisi olla täydellinen. Ne sopivat melkein kaikkeen. Nimenomaan. Voit pukea sen ylös tai alas vaivattomasti. Pitäisikö minun valita klassinen muotoilu tai jotain ainutlaatuisempaa? Se riippuu tyylistäsi. Klassinen on ajaton, kun taas ainutlaatuinen muotoilu erottuu. Ymmärrän pointtis. Voisin aina kokeilla molempia ja nähdä mikä tuntuu oikealta. Kuulostaa suunnitelmalta. Oletko miettinyt, missä tehdä ostoksia? Ajattelin tarkistaa sen trendikkään putiikin keskustassa. Oppitunti 7. Historialliset haasteet. Monet yrittivät välttää orjakauppaa, mutta tämä oli hyvin vaikeaa. Itse asiassa tämä käytäntö jatkui useita satoja vuosia, alkaen 1500-luvulta. On traagista, kuinka monet kärsivät sen seurauksena. Ehdottomasti. On tärkeää muistaa historia, jotta vältetään samojen virheiden toistaminen. Millä tavoilla ihmiset yrittivät vastustaa kauppaa? Jotkut ihmiset järjestivät kapinoita, kun taas toiset pakenivat vapauteen. Rohkeus on voimakas voima, jopa vaikeissa olosuhteissa. Epäilemättä. Epäoikeudenmukaisuutta vastaan taistelleiden sietokyky on innostavaa. Se muistuttaa meitä edunvalvonnan ja sosiaalisen oikeudenmukaisuuden tärkeydestä tänään. Oppitunti 8. Hotellimuistot. En ole varma. Muistan viimeksi, että minulla oli se aulatilassa. Mitä etsit aulasta? Etsin sitä ihastuttavaa leivonnaista, jonka söin aamiaisen aikana. Se jossa on kermatäyte. Se oli todella herkullista. Kyllä, se on se. Se näytti katoavan kuin taikuus. Ehkä liian innokas vieras vei sen pois. Se selittäisi sen äkillisen katoamisen. Tai ehkä se on piilotettu vastaanoton taakse odottamassa löytämistä. Se kuulostaa minulle aivan herkulliselta aarteenmetsästykseltä. Oppitunti 9. Ostosseikkailut. Hei, oletko ostanut vaatteita viime aikoina? Kyllä, kävin viime viikon loppuna. Löysin upeita kappaleita. Se on ihanaa. Mitä löysit? Törmäsin eloisaan kesämekkoon, jota en yksinkertaisesti voinut vastustaa. Kuulostaa ihanalta. Voisin kuvitella sinun käyttävän sitä aurinkoisella piknikillä. Nimenomaan. Täydellinen rentoutumiseen ulkona ystävien kanssa. Löysitkö jotain muuta kiehtovaa? Ostin myös pari tyylikkäitä sandaaleja, ne ovat melko mukavia. Jalkineet ovat välttämättömiä kesäseikkailuille. Oppitunti 10. Aarteen etsintä. Kyllä, yllättäen pystyy löytämään kaiken tarvitsemani ostosretkeni aikana. Se on varsin vaikuttavaa. Mitä etsit, saanko kysyä? Olin etsimässä tärkeimpiä tarvikkeita viikonlopun grilliini varten. Todellakin jalo etsintä. Löysitkö kaupasta piilotettuja helmiä? Ehdottomasti. Törmäsin eksoottisiin mausteisiin, joita en ollut koskaan ennen nähnyt. Kuinka jännittävää. Mausteet voivat nostaa mitä tahansa ruokaa. Mitkä löysit? Siellä oli kiehtova sekoitus, joka lupasi parantaa grillatun lihan makua. Voin vain kuvitella, kuinka herkulliselta se maistuisi.
Löysitkö hyviä tarjouksia? Yllättäen kyllä. Näyttää siltä, että maailmankaikkeus suosi minua sinä Oppitunti päivänä. 11. Taitavat matkat. Yritän yleensä löytää alennuksia lennoista, majoituksista ja aktiviteeteista matkaa suunnitellessani. Se on erinomainen strategia. Kuinka etsit näitä alennuksia? Käytän erilaisia matkailusivustoja ja vertailutyökaluja parhaiden tarjousten varmistamiseksi. Älykäs. Se muistuttaa tulemista etsiväksi matka-aarteita etsimään. Nimenomaan. Minusta tuntuu usein siltä, että olen aarteen etsinnässä täydellisen pakopaikan Haluaisin löytämiseksi. mielelläni liittyä sinuun tällaisissa operaatioissa. Onko sinulla vinkkejä aloitteleville aarteen metsästäjille? Varmasti. Ole aina joustava matkapäivämäärien suhteen. Tämä voi säästää omaisuutta. Ja kuka ei rakasta säästää rahaa nähtävyyksien lisäämiseen, eikö niin? Nimenomaan. Lisäksi uutiskirjeiden tilaaminen voi varoittaa sinua flashmyynnistä. Oppitunti 12. Markkinoiden ihmeet. Voi, rakastan sitä. Heidän tarjoamansa tuoretuotteiden valikoima on yksinkertaisesti hämmästyttävää. Olen täysin samaa mieltä. Jokainen kioski on kuin eloisa maalaus väreistä ja aromeista. Oletko koskaan maistanut hedelmää, jota et ollut koskaan ennen kohdannut? Kyllä, kokeilin kerran lohikäärmehedelmää. Se oli yhtä eksoottinen kuin nimensä. Kuulostaa ihastuttavalta. Minua kiehtoo, kuinka monta erilaista hedelmää on olemassa. Luonto tarjoaa meille todella runsaasti herkullisia vaihtoehtoja. Todellakin, ja se on juhla myös silmille, niin värikäs vitriini. Oletko ajatellut valmistaa aterian, joka korostaa näitä tuoreita ainesosia? Mikä loistava idea. Tuore salaatti, joka on täynnä makuja, kuulostaa täydelliseltä. Oppitunti 13. Taloudelliset oivallukset. Ihmiset voivat hyötyä, jos pelaajat tulevat suuressa määrin alueen ulkopuolelta ja käyttävät rahansa täällä. Se on mielenkiintoinen näkökulma. Miten luulet sen vaikuttavan paikalliseen talouteen? Se voisi mahdollisesti edistää paikallisia yrityksiä ja luoda työpaikkoja. Näen sen. Enemmän kävijöitä tarkoittaisi tavaroiden ja palveluiden kysynnän kasvua. Nimenomaan. On kuitenkin tärkeää ottaa huomioon myös mahdolliset sosiaaliset vaikutukset. Todellakin. Se on herkkä tasapaino talouskasvun ja sosiaalisen vastuun välillä. Aivan oikein. Paikallishallinnon on hallittava resursseja viisaasti hyötyjen maksimoimiseksi. On kiehtovaa, kuinka mieltymykset voivat muokata alueellisia talouksia. Ehdottomasti. Kukoistava talous voi johtaa myös yhteisötilojen parantamiseen. Oppitunti 14. Historialliset näkökulmat. Tiesitkö, että monet Etelä-Amerikan ihmiset ovat Afrikasta tuotujen orjien jälkeläisiä? Kyllä, olen tietoinen tuosta valitettavasta historiasta. Orjuuden vaikutukset ovat kestäneet monta vuotta. Ehdottomasti. Se muokkasi kulttuureja, yhteiskuntia ja taloutta syvällisillä tavoilla. Vaikuttaa ratkaisevan tärkeältä tunnustaa tämä historia nykypäivän kysymysten ymmärtämiseksi. Todellakin. Perinnön ymmärtäminen voi tarjota arvokkaita näkemyksiä yhteiskunnallisesta dynamiikasta. Oliko liikkeitä tai lukuja, jotka ovat vaikuttaneet merkittävästi tähän kertomukseen? Monet ihmiset taistelivat rohkeasti vapauden ja tasa-arvon puolesta läpi historian. Heidän rohkeutensa avasi tietä edistymiselle ja tietoisuudelle, joka on edelleen ajankohtainen. Nimenomaan, on välttämätöntä kunnioittaa ja oppia heidän perintöään.
Oppitunti 15. Kevätsiivous. Mielestäni meidän pitäisi päästä eroon asioista, joita emme tarvitse. Siinä on järkeä. Luulen, että minulla on paljon esineitä, jotka vain vievät tilaa. Minäkin. Mietin usein, miksi minulla on edelleen tiettyjä esineitä. Nimenomaan. Onko jokin tietty esine, josta pidät, mutta tiedät, että sinun pitäisi hylätä? Minulla on vanha rullaluistimet, joita en ole käyttänyt vuosiin. Rullaluistimet. Erittäin retro. Oletko varma, ettet halua pitää niitä nostalgisista syistä? Ehkä, mutta niistä on tullut enemmän pölynkerääjä kuin hauska lisävaruste. Ymmärrän. Joskus esineisiin liitetyt muistot estävät meitä päästämästä irti. Todellakin. Haluaisitko liittyä kanssani puhdistustilaisuuteen? Oppitunti 16. Haarautuminen. Tämä on erittäin laaja tutkimusalue, eikö olekin? Todellakin, on olemassa useita erilaisia tiedonhaaroja, joita voisi tutkia. Tunnen usein olevani hämmentynyt kaiken valtavuudesta. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka toisiinsa kaikki voi olla yhteydessä toisiinsa. Mikä tietty haara olet kiinnostunut eniten? Minua kiinnostaa erityisesti ympäristötiede. Kuulostaa kiehtovalta. Tapa, jolla ekosysteemit toimivat, on niin monimutkainen. Ehdottomasti. Jokaisella pienellä organismilla on tärkeä rooli suuremmassa kuvassa. Ihailen intohimoasi. Oletko harkinnut jatko-opintoja tällä alalla? Oppitunti 17. Liiketoiminnan visio. Oletko harkinnut yritysehdotusta äskettäin? Muutama idea on pyörinyt mielessäni, mutta ei mitään konkreettista vielä. Se on mielenkiintoista. Millaisia yrityksiä olet ajatellut? Olen harkinnut paikallisen leipomon perustamista. Leipomo kuulostaa ihastuttavalta. Mikä erottaa leipomosi muista? Aion keskittyä ainutlaatuisiin makuihin, joita ei tyypillisesti löydy muista kaupoista. Se on loistava idea. Luovat maut voisivat houkutella uskollista asiakaskuntaa. Nimenomaan. Lisäksi haluan luoda viihtyisän tilan yhteisölle. Upea konsepti. Yhteisökeskeisillä yrityksillä on taipumus kukoistaa. Oppitunti 18. Makeat herkut. Se olisi hienoa. Voimme napata jäätelöä myös jälkikäteen. Jäätelö on erinomainen tapa päättää retkemme. Mitä makua pidät? Olen melko ihastunut minttusuklaalastuun. Entä sinä? Täytyy tunnustaa, että kallistun klassiseen vaniljaan, vaikka nautin kokeilla muiden kanssa. Vanilja on monipuolinen valinta. Se täydentää monia täytteitä. Nimenomaan. Saatan hemmotella hieman sprinkleja ja suklaasiirappia. Voisin kuvitella sen, mikä ihana yhdistelmä se olisi. Asetammeko päivämäärän seikkailulle ja jäätelölle, hemmottelulle? Oppitunti 19. Aamurituaalit. Se on hienoa. Minulla on ollut tarkoitus luoda itselleni aamurutiini. Uskon, että aamurutiinit voivat parantaa tuottavuutta huomattavasti. Olen lukenut, että ne auttavat asettamaan positiivisen sävyn päivälle. Todellakin. Mitä aktiviteetteja kuvittelet sisältävän? Haluaisin lisätä venyttelyä ja ehkä lämpimän juoman. Venyttely on erinomainen idea. Se virkistää kehoa yöunen jälkeen. Kyllä, ja haluaisin myös nauttia muutaman minuutin rauhallisesta pohdinnasta. Kuulostaa ihastuttavalta.
Hetki rauhallisuutta päivän kaaoksen aloittamiseksi. Nimenomaan. Tämän rutiinin luominen voi muuttaa aamuni. Oppitunti 20. Aterioiden suunnittelu. Ei vielä. Itse asiassa teen ensin ateriasuunnitelman. Kuulostaa huomaavaiselta. Yritätkö syödä terveellisemmin? Todellakin. Haluan varmistaa, että minulla on tasapainoiset ateriat valmiina Mitä asioita viikolle. harkitset sisällyttämistä ateriasuunnitelmaasi? Ajattelen sisällyttää lisää vihanneksia ja täysjyvätuotteita. Erinomainen valinta. Värikkäät vihannekset voivat lisätä aterioihisi sekä ravintoa että elinvoimaa. Ehdottomasti. Lisäksi haluan rajoittaa jalostettuja elintarvikkeita. Viisas päätös. Ruuanlaitto tyhjästä voi olla voimaannuttavaa ja herkullista. Kyllä, ja uskon, että se auttaa minua säästämään rahaa myös pitkällä aikavälillä. Oppitunti 21. Työskentely lasten kanssa. Olen aina halunnut osallistua lasten kanssa työskentelyyn. Se on ihanaa. Oletko miettinyt, mihin tiettyyn alueeseen haluaisit keskittyä? Harkitsen opettamista lasten leireillä, joissa opiskelijat oppivat erilaisia taitoja. Mikä palkitseva kokemus se olisi? Onko sinulla tietty taito mielessä? Ehkä voisin opettaa taidetta ja käsitöitä, tai jopa ruoanlaiton perustaitoja. Molemmat kuulostavat ihastuttavilta. Lapset osoittavat usein valtavaa luovuutta. Uskon, että he tekevät. Heidän innostuksensa on tarttuvaa. Se varmasti on. Onko sinulla aiemmin ollut kokemusta lasten kanssa työskentelystä? Vain vapaaehtoistyötä paikallisissa kouluissa, mutta se oli melko tyydyttävää. Oppitunti 22. Lisävarusteiden tyyli. Se sopii hienosti, mutta mielestäni se on hieman tavallinen. Ymmärrän, mitä tarkoitat. Oletko harkinnut lisävarusteiden lisäämistä? En ole, mutta se on erinomainen ehdotus. Asusteet voivat parantaa asua dramaattisesti. Mitä sinulla on mielessäsi? Ehkä rohkea statement-kaulakoru tai tyylikäs huivi toimisi. Molemmat ovat loistavia vaihtoehtoja. Eloisa huivi voisi lisätä väriä. Totta. Voisin varmasti käyttää väriä kirkastamaan sitä. Harkitse myös hienoja korvakoruja tai muodikasta vyötä ulkoasun parantamiseksi. Nuo ovat upeita ideoita. Aion ehdottomasti tutkia näitä vaihtoehtoja. Oppitunti 23. Pakkaaminen seikkailua varten. Hienoa. Tehdään luettelo asioista, jotka meidän on pakattava myös matkalle. Luettelo on viisas idea. Mitä kohteita mielestäsi pitäisi olla huipulla? Luulen, että säähän sopivat vaatteet olisivat välttämättömiä. Ehdottomasti. Meidän on varmistettava, että olemme mukavia koko matkan ajan. Ja meidän ei pidä unohtaa mitään kylpytuotteita ja henkilökohtaisia esineitä. Kyllä, ne ovat ratkaisevia. Entä viihdettä matkalle? Musiikki ja kirjat ovat aina hyviä kumppaneita pitkille matkoille. Nimenomaan. Saatan tuoda mukanani matkapäiväkirjan dokumentoimaan seikkailumme. Kuulostaa ihanalta. Siitä tulisi hyviä muistoja. Oppitunti 24. Utooppiset ihanteet. Toisin kuin rauhan ja tasa-arvon utopia, josta demokraattiset sosialistit ovat haaveilleet, kohtaamme monia haasteita. Todellakin. Näyttää siltä, että todellisuus eroaa usein idealistisista visioista. Mitkä näkökohdat ovat mielestäsi haastavimpia? Taloudelliset erot ja sosiaaliset epäoikeudenmukaisuudet ovat merkittäviä esteitä, jotka on voitettava. Ehdottomasti.
Todellisen tasa-arvon saavuttaminen vaatii jatkuvia ponnisteluja. On ratkaisevan tärkeää käydä vuoropuhelua, joka edistää ymmärrystä ja yhtenäisyyttä. Hyvin sanottu. Muutos voi tapahtua vain, kun teemme yhteistyötä yhteisönä. Nimenomaan. Tietoisuus on ensimmäinen askel kohti merkityksellistä edistystä. Se on inspiroiva visio, todellakin. Pyrimme edelleen parempaan yhteiskuntaan. Oppitunti 25. Suositut tutkimukset. Hallinto, koulutus, lapsiopinnot ja psykologia näyttävät erityisen suosituilta nykyään. He todella tekevät. Monet ihmiset haluavat ymmärtää ihmisen käyttäytymistä ja kehitystä. Minua kiehtoo se, kuinka toisiinsa nämä kentät liittyvät toisiinsa. Ehdottomasti. Tieto yhdellä alalla parantaa usein ymmärrystä toisella. Kuvittelen, että näistä ohjelmista valmistuneilla on tarjolla lukuisia uravaihtoehtoja. Kyllä, he voivat työskennellä kouluissa, neuvonnassa tai jopa yrityskoulutuksessa. Se kuulostaa uskomattoman tyydyttävältä. Mitä valitsisit, jos annettaisiin mahdollisuus? Tutkisin todennäköisesti lapsiopintoja. Lasten kanssa työskentely on melko palkitsevaa. Näen sinun menestyvän tällä alalla. Myötätuntosi ja kärsivällisyytesi olisivat korvaamattomia. Oppitunti 26. Hauskan kokeilu. Voimme kokeilla yksinkertaisia kokeita, kuten kasvien kasvattamista siemenistä tai tulivuoren purkautumista. Projekteilta. Minulla on hyviä muistoja tulivuorikokeista koulussa. Jännitys, kun se purkautuu, on yksinkertaisesti innostavaa. Ehdottomasti. Se on sekä opettavaista että viihdyttävää. Onko sinulla mielessäsi erityisiä kasveja? Ehkä voisimme kasvattaa yrttejä. Ne ovat hyödyllisiä ja tuoksuvat upealta. Mikä loistava idea! Basilika ja minttu olisivat täydellisiä ruoanlaittoon. Kyllä, voisimme luoda oman yrttitarhamme. Ajatus tuoreista yrtteistä käden ulottuvilla on melko jännittävä. Olen jo innoissani. Milloin aloitamme? Oppitunti 27. Spice Adventures. Minun täytyy osata käsitellä erittäin kuumia ruokia. Luulisi niin, kun otetaan huomioon rakkautesi mausteiseen ruokaan. Olen mausteiden ystävä ja nautin lämmön lisäämisestä melkein jokaiseen ateriaan. Se on melko rohkeaa. Oletko koskaan vahingossa ylittänyt sitä? Enemmän kertaa kuin haluaisin myöntää. Makuhermoni ovat lähteneet villiin seikkailuihin. Kyse on varmaan tasapainosta. Mikä kuuma ainesosa on suosikkisi? Sanoisin, että jalapenos täysin mausteinen olematta ylivoimainen. Klassinen valinta. Oletko kokeillut sisällyttää erityyppisiä chilipaprikoita? En ole uskaltautunut jalapenosin ulkopuolelle, mutta olen avoin tutkimukselle. Oppitunti 28. Muinaiset ihmeet. Ehdottomasti. Olen kuullut, että se on henkeäs alpaava muinainen temppelikompleksi. Kokemukseni mukaan arkkitehtuuri on hämmästyttävän monimutkainen. Joo, tällaisten sivustojen takana oleva historia on usein rikas ja kiehtova. Haluaisin oppia lisää kulttuureista, jotka niitä rakensivat. Kuvittele tarinoita, joita nämä kivet voisivat kertoa, jos he osaisivat puhua. Melko runollinen. On kiehtovaa, kuinka he ovat kestäneet ajan testin. Itse asiassa se osoittaa muinaisten sivilisaatioiden kekseliäisyyden. Luuletko, että voisimme käydä tällaisella sivustolla jonain päivänä? Toivon varmasti niin. Muinaisten ihmeiden tutkiminen olisi uskomaton kokemus. Oppitunti 29. Akadian historia. Akadialaiset,
ranskankieliset asukkaat saivat jäädä tai poistua maasta haluamallaan tavalla. Se on merkittävä osa heidän historiaansa. Miten tämä vapaus vaikutti heidän yhteisöihinsä? Monet päättivät asettua pysyvästi, kun taas toiset muuttivat eri alueille. Tämän luoman monimuotoisuuden on täytynyt rikastuttaa paikallista kulttuuria. Todellakin, heidän perintönsä myötä vaikuttaa merkittävästi alueen kulttuuriseen kuvakudokseen. Minusta on kiehtovaa, kuinka historia voi muokata nykypäivän identiteettejä. Ehdottomasti, juuriemme ymmärtäminen voi tarjota arvokkaan kontekstin. Mikä ajatuksia herättävä keskustelu? Oletko tutkinut paljon tästä aiheesta? Vähän. Nautin oppimisesta eri kulttuureista ja niiden historiasta. Oppitunti 30. Aamurutiini. Minunkin pitäisi kokeilla. Onko sinulla vinkkejä rutiinin luomiseen? Varmasti. Tärkeintä on aloittaa pienestä ja rakentaa sieltä. Siinä on järkeä. Mitä pidät välttämättömänä onnistuneen aamun kannalta? Suosittelen sisällyttämään terveellisen aamiaisen ja jonkin verran liikuntaa. Olen samaa mieltä. Se antaa positiivisen sävyn loppupäivälle. Lisäksi itsesi palkitseminen rutiinista pitämisestä voi olla motivoivaa. Erinomainen ehdotus. Millainen palkkio on mielestäsi tehokas? Hemmottelen itseäni usein suosikkiteelläni tai ihastuttavalla podcast-jaksolla. Nuo kuulostavat upeilta. Pidän tämän mielessä työskennellessäni rutiinini parissa. Oppitunti 31. Maamiinat. Jos toimimme nopeasti, voimme lopettaa tämän maamiinojen aiheuttaman ruton maapallolla. Se on jalo tavoite. Maamiinojen vaikutus on tuhoisa yhteisöille. Nimenomaan. Mitä nopeammin käsittelemme ongelmaa, sitä nopeammin voimme palauttaa turvallisuuden. Mihin toimiin meidän mielestäsi pitäisi ryhtyä muutoksen puolustamiseksi? Tietoisuuden lisääminen vaaroista ja maastapoistamisaloitteiden tukeminen on elintärkeää. Kyllä, koulutus voi antaa yhteisöille mahdollisuuden käsitellä näitä kysymyksiä. Yhdessä voimme tehdä merkittävän eron. Olen intohimoinen tekemään tästä maailmasta turvallisemman paikan. Päättäväisyydellä voimme ajaa tuleville sukupolville tarvittavaa muutosta. Oppitunti 32. Järvien maantiede. Tiesitkö, että Huronjärvi valuu St. Clair-jokeen? Kyllä, ja joki putoaa noin 3 metriä Huronjärven ja pienten matalien alueiden väliin. Melko mielenkiintoinen maantieteellinen piirre. On kiehtovaa, miten vesi virtaa. On hämmästyttävää, kuinka tällaiset järjestelmät yhdistävät eri vesimuodostumat. Ja niiden ympärillä kehittyvät ekosysteemit ovat uskomattoman erilaisia. Ehdottomasti, jokaisella tämän vesiväylän osalla on ratkaiseva rooli ympäristössään. Oletko koskaan käynyt Huronjärvellä? En ole, mutta se on varmasti listallani. Maisemien on oltava henkeäsalpaavia. Kuulen, että auringonlaskut järven yli ovat erityisen upeita. Oppitunti 33. Olennaiset palvelut. Palvelut yhteisössä ovat välttämättömiä heidän selviytymisensä kannalta. Ehdottomasti. Ne yhdistävät yksilöt elintärkeisiin resursseihin ja tukijärjestelmiin. Mielestäni näiden palvelujen saatavuus olisi asetettava etusijalle. Kyllä, se varmistaa, että kaikki voivat menestyä ja osallistua yhteiskuntaan. Millaiset palvelut ovat mielestäsi tärkeimpiä? Väittäisin, että koulutus ja terveydenhuolto ovat listan kärjessä.
Olen täysin samaa mieltä. Ne ovat perusta joustavan yhteisön rakentamiselle. Lisäksi ne tarjoavat yksilöille mahdollisuuksia kasvaa ja parantua. Nimenomaan. On innostavaa nähdä, että yhteisöt kannattavat parempia palveluja. Oppitunti 34. Valuutan vaihto. Mietin, paljonko Yhdysvaltain dollarien vaihtokurssi on tällä hetkellä. Tämä on tärkeä kysymys, etenkin kaikille matkustaville. Todellakin. Minulla on aina taipumus ajatella liikaa valuuttamuunnoksia ulkomailla. Et ole yksin. Se voi tuntua pieneltä matematiikkakokeelta joka kerta. Nimenomaan. Keskityn mieluummin matkasta nauttimiseen kuin vaihtojen laskemiseen. Oletko harkinnut valuuttamuuntimen sovelluksen käyttöä? En ole, mutta se kuulostaa hyvältä ajatukselta. Ne ovat melko käteviä ja voivat auttaa poistamaan osan tästä henkisestä matematiikasta. Kuulostaa täydelliseltä matkakumppanilta. Aion ladata yhden heti. Oppitunti 35. Kodikkaat illat. En minäkään. Siitä tulee viihtyisä ja rentouttava ilta. Ehdottomasti, ne ovat todella parhaita iltoja. Mitä olet suunnitellut tälle viihtyisälle yölle? Taidan nauttia hyvästä kirjasta ja lämpimästä teekupista. Kuulostaa ihastuttavalta. Voisin katsoa elokuvan muutaman välipalan kerran. Täydellinen yhdistelmä. Oletko jo päättänyt elokuvasta? Ehkä jotain kevytmielistä, jotta tunnelma pysyy hauskana. Komedia kuulostaa ihanteelliselta. Se on aina kohottavaa. Hyvällä naurulla ei voi koskaan mennä pieleen, se on varmaa.